Paadulle. Ei mitenkään muualle. Kaikkein lempiruoka. Mutsis. Ei mitään vittu. Tuo oli kyllä ihmeellisen väärä vastaus. Joo. Paadolle. Mitä tehdään? What do you want? Sit niitä käsiä. Älä liiku minnekään, sä et vissi fearaa. Ok, No niin, pojakkarna. käsiä. Nice. Oh fuck, man. So, man. Mitä sä teet? Oh shit. Here we go again. Vittu, te tipahatte. Eri suuntaan sitten niin perkele. Niin. Joo, mä kuulin. Vissi vittu. Oh shit. Here we go again.